Toi! Just tulin tuosta järveltä. Katsokaa mulla haalarit. Haalarit on päälläni. Alkaa sen verran viliposia keliä olla huomustakin, että ne on melkein pakko olla päällä. Tullu on muuten kylyyn. Ja. Näin nikkästi. Nyt on tuota videoeditointi sitten ees, että mulla on niin helvetisti niitä pätkiä, että ei hyvää päivää. Tää paljon ja paljon, mutta minä aamulla 1,5 minuuttia saan kasattua sitä videota. Siinä meni yli tunti. Niin sitä voi pieltellä, että kuinka pituu hiasta se on se. Nipin napin se on. No en tiedä, se onko tänään palaamis. Nipin napin. Että kyllä siinä se niin kova homma on siinä editoinnissa, että nyt kun on 3 kameralla kuvannut, no nyt osa on vain 2 kulmasta, niin osaan pistää 1 kulmasta, että en minä jaksa, jos minä ruppen kaikki sen materiaali, mitä minä olin 3 kulmasta, se mennyt 2 vuotta, kun minä tiesin video. Mutta kuitenkin niin vähän osaan laita 3 kulmasta. Mutta ei siinä mitään. Huomenna ehkä uudelle järvelle, tai perjantaina yksi uusi järvi pitäisi käydä kaahtamassa ahvehommia. Sitten Kirpun kanssahan myö käymään kanssa ahvenkalassa. Ahvenkalassa ja kyllä kai siinä ohjelmata on. Ja näin poispäin. Haukkee. Sitäkin. Haakin jakso pitää ainakin sitten koettaa tuossa kanssa useammasta kulmasta. Mulla on jotta haakipätkiä on valmiinakin on, mutta olisi mukavaa saada semmoista, minä haluaisin kun minä sen haakijaksonkin tietää, että se siinä on semmoista vähän karhempaa haakki, että ei nyt ihan niitä tämän kokoisia kaikki. Että vähän ei kehtoisi niitä ihan tämän kokoisia, tämän kokoista ruveta sitä jaksoa tekemään. Vähän saisi semmoista karhempaa. Tai sitten tai yksittäisen mörönni kun saisi, niin dude. Joo. Eikä tässä tämän kummosempia. Pikkuhiljaa videoeditointia. Siitä katsesi tuossa on päivä sitten lupsahtanut. Loppupäivä sitä ja loppupäivä tätä. Ja näin niin. Mutta nyt on ollut ihan hyvällä, kala on ollut suht hyvällä, kuha on ollut hyvällä syönnillä, että sekin ruppee tankkoamaan pikkuhiljaa talaveen varten, niin kannattaa käydä kuhia koettamassa. Ja ne on syvällä, vähintään 5-6 metrin veessä, että sen matalemmalta ei kannata ruveta ehtimään. Voi olla poikkeuksiakin joillain järvillä, mutta ja lähtökohtaisesti niin ne on 5-6 metrissä vähintään. Ja pohjan tuntumassa. Isot kalat, isommat kuhat voi väliveessä olla. Tai monesti avattiin, mutta pohjasta kannattaa ensin lähteä hakemaan. Ihan perinteisellä sillä jikityllä tai sitten ropsotilla. Ihan mitenkin ajatellaan tai haluaa. Kyllä. Mutta eikä tässä. Raileri. Ja pitää lyödä huomenna sitten veneen railerille. Jos huomenna lähtö, niin. Siinä on raileri. Oottelilo. Se on ihan uusi raileri tämä. Ihan tuliterä raileri. Ihan turiterä raileri. Mutta se tuli silloin, kun penneen osti. Niin jokuhan sanoi mulle, tai jokuhan joskus laittoi viesti, että tuo ei ole minun vene. No vittu, kenenkäs se on? Kenenkäs veneessä vittu, jos se ei ole minun? Lainavennelläkö minä saatana kalastan mukaan? Ei hyvää vitun päivää. Ei ole sinun vene. Tuo on ihan samanlainen vertaiskuva kuin
kaveri on mennyt baariin, niin portsari on sanonut, että ei ole sinun naamankuvaa tuossa ajokortissa. Sama homma. Kaveri on kysynyt, että kenekäs vitun nuoma se on, jos se ei ole minun. Kenekäs nuoma se on. Niin. Mutta semmosiahan ne on ihmiset, että jotkut vähän älyiset, että oletettaa ja keksittää omasta päästä kaikkea paskaa. Vittu, se on minun vene ja minä teen sillä veneellä vittu mitä minä haluan. Modaan sitä, irrotan sitä penkkejä. Näin poispäin. Mutta nyt pitää lähteä kyllä tekemään videota. Aika juoksee. Hyvällä tuurilla saadaan täksipäiväksi video. Mutta viimeistä huomenna jos lähden Kallaan, niin ei kerkiä, mutta sinne toiselle järvelle, mutta katsotaan miten tilanne edistyy. Ei hätää. Ei hätäillä, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei hei!